No niin, nyt lähdetään kattoo semmoset kuin Elloraa-keivit. Charlie piti totta kai pysähtyä ja seuraavaksi lähdetäänkin sisään sitten. On pantasaa jonoa, vai pystynköhän mä ohittaa kaikki ihan tylysti vaan handicapin. Tässä oli eikä bossa muu. Hey man, how are you? I'm fine, how about you? I'm also fine. Where are you from? Finland. Ohitin tuossa justiin tommoseen aivan sairaan jono. Kävelemällä kaikkien eteen aika tylysti. Kuka ei sanonut mitään. Tässä meinaa käydä se perinteinen intialainen homma, että on itse enemmän se kuvauksen kohe, kun tuo itse monumentit. Nää on jotain 1500 vuotta vanhoja. On kyllä aika vaikuttavan näköinen kaikkineen. No samasta kivestä tänne kaivan ylhäältä alas. Tässä on varmaan ollut joku massiivinen elefantti. Niin on. No, mä lähden vaikka tänne suuntaan sitten. Mä en tosiaan tiedä tästä luolastosta mitään. Että mitä sanon, niin käytiin liian tosissaan ottaa. Understood, everyone? Appointments sit down here. According to your buses, Madam will celebrate the organ. Tää on niinkö symmetrinenkin. Tuolla puolella oli äsken tommonen. Tuossa on tuo elefantti. Tällä puolella on muoto paremmin säilyy. Ja sitten tässä tulee tää on obelis. Paha symmetrinen 1500 vuotta sitten. Respect. Joo, täällä varmasti tulee riittää nähtävää. Menee kyllä ihan yksi topa 5 tää mesta näissä arkeologisissa paikoissa. Mä en oo vielä nähnyt mitään ja tää on jo näin hieno. Finland! Finland! I love India. How are Indian people? Barrier. You know Borte barrier. Tää siis jonkun verran riittää tää, että on vähän niinku se tätä enemmän kyllä turistikohe, mutta kieltämättä kyllä se alkaa ärsyttäänkö. Yksi selfie muuttuu 100 selfieksi yhtäkkiä. Pakko myöntää, että taas vähän semmoset Indiana Jones vivat, mitkä oli
täällä Egyptissä. Ne on näin hyvin säilynyt kaikki täällä. Ja siis aivan uskomaton. Joo, ei voinut saada jolta opiskelijaryhmältä tätä jonkun peruskarkin tai jonkun, niin no, ei oo ihan paska, mutta en mä ostaa. No, tuli testattua. Had you have any YouTube channel? Täällä on hullu menoa. Ram ram! Yhdestä kalliosta louhittu ylhäältä alaspäin. En ois osannut itse tehdä paremmin, jos totta puhutaan. On kyllä perhanaan komia. Ei kyllä sais kuvaa portaassa, mutta en malta olla kuvaamatta. Mä haluan nähdä, mitä täällä ylhäällä onkaan. Tää onkin täältä ylhäältä melkein siistempi vielä kuin tuolta alhaalta. Täällähän ei nyt ihan varmasti saa kuvaa, mutta vaan kuitenkin. Kyllä niillä on hetki mennyt, että ne on ensin kallio louhinut niin syvään, että saa näin korkean temppelin. Ja sitten alkanut sitä temppeliä suunnittelemaan, että minkä näköinen tulee. Taas on kyllä semmonen paikka, että vaikka täällä päivän tai viikon kuvas, niin ei saa sen kaikkea kuvattua. Ihan komia, että näkymättä näillä on ikkunastakin ollut. Tai toki eihän mä tiedä millaiset nää silloin on ollut. Kyllä nyt ainakin näistä vähintään erottaa, että nämä on ihan norsuja. Niin yllättävän koristeltuja on nämä seinät. Tai niin, seinätkään nämä on. Nytten tulee joku ihan hullu. Jos tässä on portaat, niin uskallaankohan lähteä. Näitä askelia ei oikein meinaa nähdä täällä. Ai vitsi. Kun lautin pään, niin en muistanut, että perässä jollakin sille. Sitten vaan huomatakseen, että siinä ei ole yhtään mitään taas
on tuo pääkolis. Aina kun luulee, että tää on nyt nähty, niin sitten täällä avautuu joku uusi mesta. Täällä on nyt taas patsaita. Nämä on hyvin säilynyt nämä. Ja toisella puolella vastaavat. Mutta aina käy seikkaille saa sille. No, vielä 3 luolaa jäljellä. Saapa nähdä millaiset on. Täällä pitää olla varovainen, kun täällä nämä portaat ei ole mitään parhaita. Ja näissä kun pannuttaa, niin se on henki pois. Kattokaa näitä. Niin. Ei mielellä nyt. Nyt tuli ylös tänne vuorten päälle, niin käydään katsomaan ne viimeiset. En pannuttanut portaas. Hyvihän nää on säilynyt. Kivihän ei muutu miksikään. Käydäänpä tästä tsekkaa vaikka tämmönen luola sitten. Ihan hienot tolpat on jäljellä. Ja katsotaanpa sisälle. Siis niin kuin aiemmin sanoin, niin ei tätä pysty vaikka kuin kuvas niin kuvailemaan videolle. Kyllä tää pitäisi nähdä niin kuin Egypti. 3 kerrokseen ne on rakentanut tätä. En kyllä jaksa jokaisen lähteä kattoo samanlaisia huoneita. Tämä on nyt jo kävely semmoisen 30 000 askelta, niin vielä 1 luolan käy yksin. Aina kun luulee, että kohta se on ohi, niin sitten hirviä tämmönen löytyykin ja se pitää lähteä tietenkin tutkimaan. Nyt on nätti mesta. No niin, tuo Ellora-keivi oli ainakin täysin vörtiet. Aivan uskomaton, sanattomaksi pistää. Vähän kalliinko paikalliselle 25 rupiaa, Turrelle 600, no 6 euroa, niin se kokemuksesta sitten niin paljon. Nyt ei jotain innoitusta katsoa. Sen periaatteessa piti olla kartalla ihan lyhyt matka, mutta kuinka sitten kävikään yhdellä kaistalla näin pahimmillaan 2 riksaa, bussin ja sitten tän sanopa moottoripyörän, niin no oli India. No oli tää kuitenkin ihan tämmönen kunnon linnoituskompleksi. Että ei haeta yhtään, vaikka maksoi sisään itse, niin 3 euroa meni tähän paikalliselle, olisi ollut 25 senttiä. Täällä on jotain vanhoja tykkää, millä ne on mookaroinut. Siinä on juteva. Mikähän on kaliberi.
Tässä on komia. Pitää äkkiä nyt kävellä vähän sinne portaatin alkuun. No niin, nyt tulee hienon näköinen. Olisiko tuo minaareetti? Mikähän esim. Näette perimmäinen tarkoitus on ollut? Vai onko nämä vaan ollut jotain varastoja? Tästäkin linnoituksesta tiedän jopa sen verran, että tää oli Mughlai kuninkaan päätös rakentaa tää, vai miten se sanotaan. Ja sitten, no, kauanhan ne hallitti täällä. Tää linnahan jatkuu tonne vuoren päälle. Kun sitä on melkein maratonin kävellyt tänään, niin ei ehkä ihan ylös asti. Hauskoja apinoita. No, se on ihan selvästi tuo keskimmäinen isoin tuolla alfa ja muut on beetoja. Nyt tuli lähtö. Nyt niin kuin alkaisi nää portaata, josta olisi 3 tunnin kävely ylös. Joo. Taas jää unelmaksi tällä kertaa.